Ja Jedien yrittämä kapina saatiin kukistettua. Kaikki jäljellä olevat jedit savustetaan piiloistaan ja murskataan. Vallankaappausyrityksen jäljiltä olen sekä arpinen että muotopuoli. Mutta vakuutan teille, että minusta on tullut entistäkin päättäväisempi. Joten varmistaaksemme turvalliset sekä vakaat olot maassa, järjestämme sen uudelleen ja luomme ensimmäisen galaktisen imperiumin. Galaktinen imperiumi. Olkoon se turvallinen sekä kestävä yhteiskunta.